YK on, piirissä on myös ei-velvoittavia ihmisoikeusasiakirjoja, ei-sitovia ihmisoikeusasiakirjoja, joilla on kuitenkin suuri merkitys koko tämän ihmisoikeusjärjestelmän kehittymisen kannalta. Ne täydentää näitä oikeudellisesti velvoittavia sopimuksia monesti myös siinä mielessä, että ne on yksityiskohtaisempia. Ja sitten ne on toisaalta mukana luomassa sitä kansainvälistä niin sitovaa oikeutta ja tapaoikeutta. Ne auttaa myös sopimusten tulkinnassa. Esimerkiksi ne sopimusvalvonta elinten yleiskommentit. Niin ne ovat sitä, sitä auktoriteivista tulkintaa siitä, että mitä sillä sopimuksella on tarkoitettu ja mitä sillä tarkoitetaan tänä päivänä. Kun kehitys menee eteenpäin ja tulee erilaisia tilanteita, niin ei voida pitäytyä aina siinä aivan kirjaimellisessa ja suppeassa tulkinnassa, vaan täytyy miettiä, että miten tämä sopimusteksti soveltuu tämän päivän haasteisiin. Ja ennen pitkää osa näistä ää, ei sitovista asiakirjoista on johtanut myös sopimusten syntyyn. Ja mä otan esimerkin kolmesta erilaisesta prosessista, ää, jotka, jotka ovat eri, synnyttäneet erilaisia ää, lopputuloksia. Otetaan ensimmäinen esimerkki YK-yritystoimintaa ja ihmisoikeuksia koskevista periaatteista, jotka hyväksyttiin vuonna 2011. Tämä on ei sitova, mutta silti varsin merkittävä asiakirja. Nimittäin sillä on aivan johtava asema yritysten ihmisoikeusvastuuta määrittävänä asiakirjana. Se selventää valtiovelvollisuuksia yritysten ihmisoikeusvastuualueella ja se selventää myöskin sitä, että mitä yrityksiltä, minkälaista moraalista vastuuta odotetaan yrityksiltä. Se sisältää tällaisia perusperiaatteita ja ohjaavia periaatteita, jotka ovat aika konkreettisia yritysten osalta. Tämän asiakirjan taustalla oli oikeastaan se, että, että, että yritykset saada aikaan sellainen sitova ä, asiakirja oli epäonnistuneet. ja Maailman suuryritykset eivät olleet kovin halukkaita lähtemään tällaiseen prosessiin. Heillä oli toisaalta omia aloitteita, koska. Ä, koska voidaan sanoa no, monestakin syystä, toisaalta kuluttajat vaativat läpinäkyvyyttä, he halusivat tietää, mistä tuotteet tulee, sijoittajat, osa sijoittajista halusi sijoittaa yrityksiin, joilla nämä asiat on hoidettu hyvin. Ja ihan varmasti osa yritysjohtajista, vähintäänkin osa heistä, myös haluaa, että he, heidän johtamassaan yrityksessä on mietitty niin ympäristöasiat kuin ihmisoikeusvaikutuksetkin. No, joka tapauksessa Taustalla oli siis ensin epäonnistunut prosessi ja toisaalta tällainen tarve ja paine saada aikaan jotain. Ja toisaalta se vaikeus, että kansainvälisessä oikeudessa yritykset eivät nyt voi olla osapuolia ihmisoikeussopimukseen. Ja tämä prosessi oli myöskin mielenkiintoinen. Siinä tällainen professori John Ruggie, jonka YK pääsihteeri nimesi vetämään tätä hanketta. Hän kävi neuvotteluja niin yritysten, valtioiden kuin kansalaisyhteiskunnan kanssa eri puolilla maailmaa. Usean vuoden ajan hän lensi paikasta toiseen, tapasi ja toimi ikään kuin sovittelijana niille näkemyksille, joita eri osapuolet edustivat. Ja, ja saatiin aikaan nämä YK yritystoimintaa ja ihmisoikeuksia koskevat periaatteet, jotka tunnetaan monesti myös peria äh, periaatteina tämän professorin, prosessia johtaneen professorin nimen mukaan. Ja tänä päivänä myös niin suomalaisyritykset, merkittävä osa suomalaisista yrityksistä, on linjanneet omaa ihmisoikeusvastuuta koskevaa toimintaansa näiden periaatteiden pohjalta. Ja ne koskee myös valtion omistajuutta. Eli yritystoiminnan alalla tämä asiakirja on aivan keskeinen. No, meillä oli aikaisemmin jo tuolla esillä tuo vammaisyleissopimus. Ja prosessina siitä äh, äh, kerrottakoon sen tausta. Eli ennen sitä yleissopimusta, ennen kuin päästiin yleissopimuksiin, oli vammaisten oikeuksia koskeva julistus vuonna 1975. Oli julistettu vuosikymmen 81-92. Oli yleismaailmallinen toimintaohjelma. Oli olemassa esimerkiksi TSS-komitean vammaisia henkilöitä koskeva yleiskommentti. Ja sitten saatiin vihdoin aikaan sopimus. Eli tämä oli toisenlainen esimerkki siitä prosessista, joka on johtanut ihan yleissopimuksen solmimiseen. Lähtenyt ei-sitovasta asiakirjasta. Ja sitten vielä kolmantena esimerkkinä. YK on ihmisoikeuskasvatusta ja koulutusta koskeva julistus hyväksyttiin vuonna 2011. Ja se on meille ihmisoikeuskeskukselle esimerkiksi sekin hyvin tärkeä julistus, nimittäin meillä on lakisääteinen tehtävä ihmisoikeuskasvatuksen ja koulutuksen edistämiseksi. Tässä julistuksessa lähdetään siitä, että jokaisella, aivan jokaisella on oikeus olla tietoinen kaikista ihmisoikeuksista ja perusvapauksista. Ja täytyy olla oikeus etsiä ja saada niistä tietoa ja jokaisella tulee olla pääsy ihmisoikeuskasvatuksen pariin. Julistuksen mukaan ihmisoikeuskasvatus ja koulutus on itsessään ihmisoikeus. Mitä julistuksen mukaan ihmisoikeuskasvatus, mitä sillä ymmärretään? No sillä ymmärretään opetusta, joka sisältää tietoa ihmisoikeuksista, niistä normeista ja periaatteista ja mekanismeista ja arvoista, jotka turvaavat ihmisoikeuksia. Kaikkia näitä. Lisäksi julistuksessa lähdetään siitä, että sen opetuksen tulee tapahtua ihmisoikeuksia kunnioittavalla tavalla. Kunnioitetaan niin oppilaan oikeuksia kuin opettajan oikeuksiakin. Ja tässä kohdassa puhutaan esimerkiksi turvallisesta toimintaympäristöstä, koulun tai minkä tahansa oppilaitoksen oppimisympäristöstä, jonka tulee olla kaikille turvallinen paikka. Kiusaamisen ennaltaehkäiseminen, kaikkinaisen syrjinnän ehkäiseminen oppimisympäristöissä on osa ihmisoikeuskoulutusta. Ja sitä, että lapset pääsevät osalliseksi, heidät otetaan mukaan toimintaan. Ja tämän lop, lopputavoitteen ikään kuin tällä ihmisoikeuskasvatuksella koulutuksella, se ei ole vain se, että minun oikeuteni toteutuvat, vaan se on se, että meistä jokaisesta kasvaa sellainen henkilö, joka on valmis puolustamaan myös toisten oikeuksia. Ja tämä on ehkä sellainen ajatus, joka on hyvä sitä hieman painottaa. Ihmisoikeudet eivät ole vain minua, vaan meitä kaikkia varten. Meidän tavoitteena on, että me olemme niin rohkeita, että olemme valmiita puolustamaan myös toisten oikeuksia.